Tervetuloa kanavalle ja hienoa kun päätit klikata videon auki. Nyt mä oon Vierumäellä ja menossa Lemmenharjun luontopolulle. Tällä kertaa mulla on jotakin ennakkotietoakin. Tossa nimittäin lukee, että se on 4,1 kilometriä pitkä. Ja netissä sanottiin, että mäkinen. Ja heti aloitetaan kunnon jyrkällä alamäellä ja kapealla polulla. Mutta lähdetään yhdessä katsomaan, miltä tää reitti näyttää. Ja jos et ole vielä tilannut kanavaa, niin pistä tilaukseen. Kuten sanoin, niin mäki on jyrkkä, mutta ei tää onneksi ihan suoraan mene tonne järvenrantaan tää polku, vaan pistetty kiamurtelemaan tällainen kuin serpenttiinitie. Tää menee tosissaan ihan kuin olisi jossakin vuorilla menossa tietä pitkin, mutta tää on kuitenkin polku ja kiamurtelee tällainen jyrkästi alas. Tähän on joskus näin pistetty joku viirakin ja sen päälle hiekat, mutta hiekka on aika hyvin lähtenyt viiran päältä pois. Mutta tonne tää laskee pienen järven rantaan, missä on tuolla tommonen uimala vastarannalla näkyvissä. Kohtahan me nähdään varmaan lähempää millainen se on. Eikä tää aika läheltä sitä tää polku mee. Paikkanahan tää Vierumäki on urheiluopisto. Täällä on jos jonkin lajin harjoittelupaikkaa ja valmennusta. Ja ilmeisesti myös suunnistusta. Tuossa näkyy rasti. Ja polku jatkaa edelleen kiamurteluaan. Mut joo, tää on tosissaan Lahden ja Heinolan välissähän tää on ja taitaa kuulua alueena Heinolaan. En oo tosta aivan varma. Pistä tonne kommentteihin, jos tiedät tästä asiasta varmuuden, niin meikäkin viisastuu jälleen kerran, mikä ei toki paljon välttämättä vaadi. Mut nyt rupee tää serpenttiinipolku tulee loppuunsa ja päästään niin sanotusti tasamaalle. Tästä me taidetaan lähteä tonne oikealle, vai onko sittenkin merkki vasemmalle? Mä en oikein tiedä, liittyykö toi merkki tähän polkuun vai mihin se. Joo, liittyy tää niinku kiertää tästä kummin päin vaan. Sen verran katteli karttaa, että tää kiertää niinku tän pienen järven. Siinä voi tehdä semmoisen pienemmän lenkeä, jos haluaa kiertää sen koko reilu 4 kilometriä, niin sitten mennään toisenkin järven ympärillä tai reunalla tuolla vähän myöhemmin. Mutta hienostihan tää menee tässä ihan rantaviivaa pitkin. Tuolla näkyy toi uimala ja siellä on aika paljon porukkaakin. Ja näytetään hyppivän tornista nuorten toimesta ja näin poispäin. Ja siinä rannallahan mä en ihan viitti kuvata. Niin mä kuvailen tässä tätä paikkaa teille nyt ja pidetään kamera kiinni siinä sitten kun ollaan ihan uimareitten vieressä. Täällä on näemmä myös tommonen joku katos, missä on hirveä määrä pelastusliiviä. Siitä ilmeisesti saa vuokrata sitten kanottia tai jotain vastaavaa. Nuotiopaikkakin näyttää olevan ja tosi hienosti tehdyt pöydän ja penkkien jalat, kun on luonnon kivistä tollain muurattu. Aika hienot systeemit. Nyt on uimala ohitettu ja viittii taas kuvailla. Täällä on ainakin tässä alussa jopa valot polun varrella, vaikka nyt on niin valoisa, ettei toki tarvis. Vähän tää satelee vettä ja koko päivän on, tai ainakin lähes koko päivän on satanut vettä, niin täällä on paikoin todella märkää. Mutta ei me anneta sen häiritä yhtään, vaan nautitaan tästä hienosta luonnosta. Edelleen on valotolppia, mutta tällä kohtaa näissä ei ole enää valoja. Ei ole ilmeisesti kans kovin syvä tää lampi, tai järvi tää kuulemma on, eikä lampi. Mutta melkein koko alaltaan on lumpeita näkyvissä, vaikka ihan tuossa uimala edessä ei ollut, missä oli toi hyppyteline. Et näinköhän siinä on enemmän vettä luonnostaan vai onko siihen sitten kaivettu syvyyttä lisää, jotta voidaan se hyppyteline siihen laittaa. Mutta muuten tämmönen tosi rehevä niin rannoiltaan kuin tästä ympäristöstäänkin tää alue. Ja niin kuin huomaatte, niin polulla tosissaan on vettä paikoin.
noiden rankempien sateiden jäljiltä. Ja taas tuli vastaan nuotiopaikka ja siinä on iso polttopuuvarasto ja siellä sisällä näyttäisi olevan joku pöytäkin, että pääsee jopa katon alle tarvittaessa syömään eväitä, jos niin haluu. Ja täällä on sitten jonkinnäköistä infoa. Lemmensillan nuotiopaikka. Täällähän on pahuksen iso pirttipöydän tapainen sisätiloissa. Katsotaan sitten millainen on tää rannanpuoleinen osa. Siitä löytyy nuotiopaikkaa ja niin rannasta kuin mahdollista niin penkkiä. Ja tossa oli sitten sahapukkia ja halkomapistettä. Jos äsken oltiin Lemmensillan nuotiopaikalla, niin tää on nyt sit kartan mukaan itse Lemmensilta. Tässä menee tämmönen pieni puro tästä ali tohon toisen järven puolelle. Käydään tästä kuvaamassa. Tässä on nämä laitettu tämmöistä alustaa ilmeisesti, että saa sit siirrettyä kanottia vai mitä, vai onko tää hiihtolatua varten vai mitä tarkoitus varten tää on. Mutta täällä on tämmöistä pientä puroa, mikä yhdistää nämä kaksi pientä järveä toisiinsa. Tosta ei nyt ihan veneellä eikä kanotilla mennä. Tää on sitten vähän isompi järvi ja se luontopolku sitten jatkuu tämän järven tuo vasemmalla puolella ja siellähän me kohta ollaan. Tästä eteenpäin tämä polku pitäisi olla merkitty oranssin täplin. Tuossa lähti toinen polku vasemmalle, mikä kiertää vaan ton pienemmän järven rantaa pitkin takaisin. Että se menee vaan sen järven ympäri. Ja tää polku nyt sitten lähtee tämän toisen järven tosiaan vasemmalle puolelle. Katsotaan kuinka hienona tää jatkuu. Tällä kohtaa tää on ainakin aivan mielettömän hieno tää polku. Näyttää todella semmoiselta, melkein voisi sanoa aavemaiselta tonne eteenpäin kun katsoo. Ja onneksi tuolla latvustokin on niin tiheä, että toi pieni tihkusade ei edes osu meikäläiseen. Se jää tonne lehtiin. Kun järven pintaa katsoo, en tiedä näkyykö kameraan, niin näkyy, että kuitenkin koko ajan sataa. Jaha, siinä on sitten semmonen kyltti. 1 kilometri opistolle, eli sinne urheiluopistolle, ja Heinolaan 10. No ihan Heinolaan asti ei kyllä nyt mennä, mutta sinne suuntaan kuitenkin tässä vaiheessa lähdetään. Ja kyllä täällä niin täytyy sanoa, että on tuossa sateenjäljeltä liukasta. Tuossa heti kun tuota kylttiä olin teille näyttänyt, niin en kattonut jalkoihin, astuin jonkun juuren päälle ja oli lähellä, etten ollut selälläni. Ai hitsi, miten hienon näköistä maisemaa. Kattokaa nyt ihmiset. Taas meinas jalas lähtee alta. Mut on kyllä hienon näköistä ja toi sade tekee tästä vielä hienomman näköisen, kun toi järven pinta on muuten ihan tyyni, mutta sitten sateen ansiosta vähän tollain värähtelee, niin on kyllä ihan semmonen satumaisen näköinen maisema. Aivan uskomattoman hieno. Onneksi tuli tosta majoituspaikalta lähettyä tänä iltana liikenteeseen, vaikka se tätä sadetta koko illaksi lupaskin. Toisaalta huomiselle, minkä on täällä samoissa maisemissa, niin huomiselle lupasi ihan kunnolla vettä koko päiväksi. Et ehkä parempi vaihtoehto tää kuin huominen, ja ehkä tää illan vähenemä valo tekee tästä vielä hiukan paremman näköisen kuin kirkas päivä olisi ehkä tehnyt. Siitä ihan lähtöpaikalta, eli missä oli se serpenttiinipolku, siitä alkaen on ollut hyvin merkittynä tämä reitti ja tämä on hienosti tehty. Ainoa kohta, missä oli vähän epäselvää, että mihin mennä, oli siinä, missä oli se koppi, missä niitä pelastusliivejä roikkuu isot kasat. Mutta siellä kopissa sattui onneksi olemaan henkilö, jolta sitten kysyin, että
missä mahtaa olla luontopolku, niin hän neuvoi reitin, miten ohittaa se uimalan kohta ja löytää sitten toi piste, mistä noin oranssit merkit alkoi. Kattokaa miten hieno kivimuodostelma. Liekö vanha? Olettaisin, ettei ole ihan viimeisinä aikoina tehty, mutta on ympyrämuotoa moneen kerrokseen laitettu kiveä tossa. Mikä mahtaa olla? Tää täytyykin katsoa tuolta netistä, löytyykö tälle joku selitys. Mut joo, tosissaan niin hän neuvoi sitten, että miten löytyy tuohon oranssille pisteelle ja niinhän ne löytyy ja sen jälkeen niin on ollut kyllä helppo seurata reittiä, missä tää kulkee. Et on ollut oranssia täplää hyvin ja tää polun reunusta on vielä monin paikoin laitettu kiviä tollain, niin kuin tuossakin näkyy. Ja maisema on koko ajan ollut hieno. Tuolla järven toisella puolella on näemmä todella korkea ja jyrkkä rinteinen kukkula, mistä laskee muutamat todella pitkät rappuset tuolta rinnettä alas. Siinä on ollut aika vasaaminen, noin yhdet on ainakin aivan mielettömän pitkät. Siellä on itse asiassa toiset. Toki ne on sen verran kaukana, ne ei tähän näy videolle, mutta on mahtavia rappusia tehty. Ja nyt tullaan ilmeisesti paikkaan, missä tää polku palaa sitten takaisinpäin täältä rengasreitiltään, mutta minähän jatkan sitten tonne eteenpäin. Tässä ilmeisesti vähän matkaa nyt mennään sillä, että tullaan samaa kohtaa takaisin, kuin mistä mennään tonne päin. Tai sitten tää polku menisi kapeampaa, pienempää uraa tosiaan rannas, mutta mä nyt kurkkasen hetken matkaa tänne päin, kun oranssit täplät kuitenkin tänne jatkuu. Ja tuolla on sitten taas tommonen ihan täysin suolampi tuolla vasemmalla. Ja nyt näin me noustaan korkeammalle harjulle tänne ylös sit tässä kohtaa. Nyt tultiin polun risteyskohtaan. Luontoliikuntakeskus on tonne takaisinpäin ja Lemmenharjun luontopolku jatkuu sitten tuonne päin. Ja ilmeisesti se tulee sitten tuolta päin takaisin, kun sielläkin on oranssit täplät. Mutta mä lähden tätä kautta, koska toi tekstillä varustettu nuoli osoittaa tänne suuntaan. Niin aloitetaan tästä ja ilmeisesti tullaan tuolta tästä kattojen vasemmalta sitten myöhemmin takaisinpäin. Oranssia ja täpliähän on niinku molempiin suuntiin. Eli tätä ei ole pakotettu kiertämään tätä rengasreittiä kumpaankaan suuntaan, vaan voi valita kiertosuunnan niin kuin ihan itse. Ja minä ja näin ollen myös te valittiin nyt tää vasempaan suuntaan lähtevä reitti. Näinköhän on semmonen tilanne, että täällä tulee vielä kolmas järvi vai onko tää samaa järveä? Et mennäänkö me tässä nyt taas jonkun kannaksen yli tonne toiselle puolelle ja tullaan sitten nyt vasemmalla näkyvän järven ympäri takaisinpäin. Täytyy sanoa, että ei ole kyllä tästä asiasta nyt mitään tietoa ennen kuin näen. Mutta näin on kiva aina yllättyä ja tää on mun mielestä se hyvä puoli ja pointti, miksi mä en edes ota liikaa selvyyttä etukäteen näistä paikoista, mihin mä tuun. Vaan on kiva tällä huomata vasta reitillä, että miten tää oikeasti menee. Ja kyllä tää nyt niin menee, että tää menee tämmöisen hieno kapea kannaksen kautta tonne toiselle puolelle, koska nyt tonne vasemmalle näkyy rantaan asti ja siellä ei mitään polkua oo. Sori kun meikäläisen ääni on vähän tällä hetkellä mitä on ja nauhalla varmasti kuuluu niiskuttelua aina välillä. Mä oon ollut tässä pienessä flunssassa jo useamman päivän ja tuntuu, että hengästyy aika herkästi kun täällä mäkiä kävelee. Ja toi nenäkin tuppaa vähän vuotamaan ja ei tää varmaan tää vesisade ja kosteen ilmasta yhtään vähennä, mutta ei tää pieni kevyt liikunta varmasti haitaksikaan oo tässä vaiheessa, kun ei kuitenkaan mitään
kuumetta tai muuta vastaavaa. Pikkusta kesäflunssaa vaan pidellä. Siinä pienessä tutustumisessa, mitä ennakkoon tein, niin sanottiin, että reitillä on paikoin aika paljon nousuja, niin kuin nyttenkin. Ja myös sanottiin, että aika vaikea kulkuinen välillä, et ei sovi huonojalkaiselle. Ja niin kuin edestä näette, niin mäki nousee jyrkästi ylös ja on tämmöistä kivikkoa, niin kyllähän tässä näin liukkaaseen aikaan ainakin niin saa olla varuillaan, ettei vedä nenilleen. Ja ymmärrän kyllä, että jos olisi jotakin polviongelmia tai muuta, niin tää olisi varmasti aika hankala kulkunen. Mutta on kyllä mahtavia maisemia. Nytkin ollaan todella korkealla täällä kahden järven välissä. Siellä näkyy Puidelomasta toinen järvi ja tuolla näkyy toinen. Et kyllä niinku korkeuseroa on ja hienoa maisemaa, vaikkei polku sitä paljon 4 kilometriä pitempi olekaan. Mutta eihän polun nyt aina tietysti tarvi mikään maratonimittainen ollakaan. Et kyllähän tämmönen niinku polun kauneus ja hienous voittaa sen pituuden. Mä oon monella videolla ennenkin sanonut, että kyllä on jääkausi aikanaan hienosti muovannut tätä Suomen maata. Tääkin Harjanne on jäänteitä ja jääkauden aikaan saannoksia. Ja tää aluehan kuuluu Salpausselän alueeseen, mikä on 120 000 vuotta, kun se nyt on vai mitä sitten muodostunut harjualueet. Ei tää ihan tuore oo tämä Harjanne tässä järvien välissä, mutta edelleen tää on aivan järjettömän hieno, niin kuin tää on ollut varmaan sen koko pitkän historiansa ajan. Nyt olisi Heinolaa enää 9 kilsaa, mutta edelleenkään ei olla menossa Heinolaan asti. Eli toivottavasti mä pysyn mun suunnittelemalla reitillä eksymättä, etten yhtäkkiä huomaa, että nyt ollaankin kohta Heinolassa ja soitellaan sitten taksia, että pääsee takaisin. Mutta tossa ainakin oli just kyltti, että toi meikäläisen valitsema luontopolku tulee tänne päin. No niin, ja siinä on sitten kyltti, että se jatkuu tästä tonne vasemmalle. Ja ilmeisesti sitten jos jatkas tonne ylöspäin, niin siitä menisi sitten retkeilyreitti Heinolaan. Heinolaankin on tarkoitus toki mennä tämän reissun aikana, mutta sinne on sitten muut syyt mennä kuin nämä kävely- ja retkeilysyyt. Et sinne mennään eri syistä. Että sitä te ette tuu videoilla näkemään sitä hommaa, kun Heinolassa käväsin. Mutta kattokaa nyt taas, polku laskeutuu aivan tähän järven rantaan kiinni. Äsken oltiin tuo korkean harjanteen päällä ja nyt ollaan vesirajassa. Mutta yksi seikka toistuu edelleen. Polku on täynnä kiveä. Hienosti jo juurakot kaivautunut näkyviin, kun on maata huuhtoutunut pois. Puu on kuitenkin pystyssä ja terveen näköisenä siinä, että ei huolta. Ja voiko polku tän lähempää rantaa enää mennä kuin tällä kohtaa? Ensin sanoa, että voi sillä, että se menisi tuolla vedessä, mutta silloinhan ei se sen lähempänä rantaa olisi, kun se olisi jo järvessä. Kyllä toi on ehkä ennätys lähellä polun sijainniksi. Ja kattokaa nyt eteenpäin, miten hienoa tää maisema on. Ja miten hienosti tää polku on tehty tähän ja laitettu. Tää on kyllä niinku yksi kauneimpia polkuja ollut, mitä meikäläinen on nähnyt. Ja sitten tää, miten tää on tehty. Että täällä on taas mahtavalla paikalla tällainen pirttipöytätyyppinen pöytäryhmä. Et ei muuta kuin pitämään pausseja ja syömään evästä. Et kyllä on hienosti tehty tämäkin. Ja nämä opasteet. Et kyllä voi sanoa, että nyt on selkeästi merkattu
Noi on ehkä selkeimmät mahdolliset, mutta tietysti hienommin ja paremmin sopisi tänne luontoon, kun olisi puusta tehtyjä. Mutta ehkä noi on kuitenkin niin sanotusti kestävemmät ja pitkäikäisemmät tommoset kyltit, että hyväksymme nämä. Saa nähdä miten äijän käy, että tuleeko enemmän vettä niskaan jossakin vaiheessa, kun ukkosen jyrinää kuuluu aina välillä. Toki ei mulla ole tätä polkua varmaan enää 2 kilometriä jäljellä ja majapaikkaan on polun alusta se vajaa 2 kilometriä. Että vaikka rupeisi vettä tulemaan enemmänkin, niin ei tässä nyt pääse pahasti käymään kuitenkaan. Pääsee sitten kuivattelemaan ja vaikka saunaan, jos siltä tuntuu. Eiköhän tässä voiton puolelle tästäkin reissusta jäädä, vaikka ukkonen tuliskin niskan päälle jossakin vaiheessa. Vastarannalla näyttää olevan soutuvene. Ei ole iso järvi, mutta joku on siihen veneen pistänyt. Ehkä siinä kalaa on, vaikka pieni onkin. Mistä sitä tietää? Ja tässä kattokaa miten hienosti on puu kallellaan tonne järven puolelle. Lähtee ihan tuolta niinku kasvamaan käytännössä järvestä ja tuolta vedestä. Juuret tulee tänne kuivalle maalle, mutta itse puu runko lähtee tuolta veden sisästä. Aika hienosti kasvanut siihen. Lienee kyllä pikkuhiljaa kallistunut, mutta näin ollen kuitenkin hienolla mestalla ja valoa tavoittelee sieltä järven päältä. Jälleen hieno esimerkki hyvästä polun merkkaamisesta. Polku haarautuu tonne oikealle, lähtee ilmeisesti jollekin parkkipaikalle tai tienpäähän polku, kun siellä näkyy pakettiauto. Mutta tässä on selkeä merkki. Toi tollanen logo on tämän polun tunnus, niin selkeä merkki, että polku lähtee tänne suuntaan. Äsken kun mietin, että mahtaako olla kalaa tässä järvessä, niin siellähän sitä on kalastajia. Tapasin tuossa järven päässä herrasmiehen tyttärensä kanssa ongella ja hän sanoi asuvansa tässä 2 kilometrin päässä ja kertoi, että kyllä tässä kalaa on, kun kuuli, kun tässä videolle mainitsi, että mahtaako olla kalaa, niin sanoi, että kyllä tässä kalaa on ja tämä pieni järvi tai lampi ei ole kuulemma yhteydessä mihinkä toiseen järveen tai lampeen, mutta sanoi, että hän on käynyt tässä ongella niin mato-ongen kanssa kuin vavankin kanssa vuosia, jopa kymmeniä, että koko ikänsä asunut tällä seudulla ja sanoi, että aina tästä on kalaa tullut. Ja oli heillä nytkin ämpärissä jokunen ihan mukavan kokoinen ahven. Päästivät kuitenkin kuulemma takaisin järveen ne sitten, mutta tässä tuli todistettua se, että on siinä kalaa. Ja nyt taas polku nousee jyrkästi tänne harjanteelle ylös. Ja yllätys, yllätys, kivikkoisena. Samainen herrasmies, jonka äsken mainitsin, niin kertoi myöskin, että se Heinolaan lähtenyt polku tossa on nimeltään Ilvespolku. Ja että se alkaa tossa urheiluopistolla olevien hyppyrimäkien vierestä. Hyppyrimäkiä en ole vielä nähnyt, ne täytyy ilmeisesti etsiä, että ne näkee. Mutta hän sanoi, että se on tosissaan yhdensuuntainen polku. Menee, olisiko ollut Suurjärven vasemmalta puolelta, jos tästä lähtee Heinolaan päin sitä menemään. Mutta sanoi, että myös sen järven toiselta puolelta tulee sitten hiihtolatu pohja takaisinpäin. Että jos haluaa tehdä kiertolenkin, niin pystyy tekemään. Ja sanoi, että sen lenkin mitaksi tulee tuosta urheiluopistolta lähettynä noin 24 kilometriä. Että se voisi olla joku kerta mukava lenkki kävästä vetäsemässä ja katsomassa mitä kaikkea siitä löytyy. Että hän ainakin sanoi, että hienoja maisemia on ainakin ton Ilvespolun varrella. Sitä en sitten tiedä millaisia sen hiihtolatupohjan varrella, mutta sittenhän sen näkisi, jos sen kävisi
käppäilemässä. Se olisi semmonen ihan mukavan mittainen päivälenkki tehtäväksi, kun olisi kiva keli ja vähän evästä matkaa. Taas on vasemmalla niin hienoa järvimaisemaa ja toivottavasti näkyy kuvaankin, mutta koko ajan sataa vettä tuohon järven pintaan. Mutta vielä ei ainakaan ole pahemmin toi sade yltynyt. Ja se ukkonenkin taisi mennä kauemmas, kun ei ole enää vähän aikaa jyrinöitä kuulunut. Viimeiset kuulu siinä, kun kalastajamiehen kanssa juttelin. Ja nyt me näemme taas lähdetään jyrkähkösti ylöspäin kivikkoista polkua ja pieni hakkuu aukeakin näkyy tuossa oikealla puolella. Ei ole toki vissiin ihan tänä kesänä hakattu, kun on sen verran jo pitkään toi uuden pukkaaminen tuolta alhaalta, mutta ei tosta montaa vuotta oo. Oho, tällä kertaa noustaankin taas enemmän aika korkealle, kun näytti jo, että tää tohon mutkaan loppuu tää polun nousu, mutta eipä mitään. Nousu jatkuu samanlaisena, ainoa että kivet muuttu puun juuriksi. Muuta eroa ei tullut. Tämähän se on luonnonlaki, että jos välillä noustaan jyrkästi ylös ja reilusti ylös, niin joskus on tultava alaskin. Nyt mennään sitten märällä lihukkaalla maapohjalla jyrkkää polkua alaspäin. Nyt ollaan oikeasti tarkkana, ettei ukko lennä selälleen tässä polulla. Nyt tullaankin näemmä takas siihen kohtaan, missä polku menee molempiin suuntiin hetken samaa reittiä, kun taas näkyy toi sama kyltti, mikä on tietysti aika selkeä merkki siitä. Ja sitten, että toi Suolampi on nyt tällä kertaa tietysti tuo oikealla puolella, kun se tullessa oli vasemmalla. Mutta tätähän ei ollut tätä edestakas kuljettavaa poluosuutta tässä, kun ehkä 200-300 metriä ja sitten tämän polun pitäisi taas haarautua tästä niin kuin oikealle päin kiertämään sen ekan järven eri puolelta kuin mitä tullessa. Ja nyt mua rupesi väkisinkin epäilyttämään mun omat korvat, tai paremminkin se mitä mä niillä kuulin, että kalastajaherra kun mainitsi, että Ilvespolku lähtee Hyppyrimäkien takaa, tai niin mä olin kuulevinani. Mutta nyt kun mä yritän miettiä, niin ei kyllä mielestäni tällä alueella ole hyppyrimäkiä. Et niinköhän hän olisi sanonutkin, että Hyppytornin takaa, mikä sitten taas olisi se Uimalan hyppytorni, missä oli hyppytasot 3-10 metriin. Niin se voisi olla se oikea lähtöpaikka. Toki mä voin olla väärässä ja jos on, että täältä löytyy hyppyrimäät, niin sitten tämä kyseinen kuulohäiriö pohdinta oli täysin turha. Tämä korkeuserojen määrä on kyllä uskomatonta. Ei näitä metreissä ehkä niin älyttömästi ole. Mutta kun siis koko ajan mennään joko ylös tai alas. Että oikeastaan semmoista tasasta ei ole ollut kuin se pieni pätkä tuolla rannassa. Muuten on ollut aina mäki johonkin suuntaan. Mutta ei mitään. Sehän on ehkä pelkästään vaan hyvä, että tulee oikeasti kuntoilua, vaikkei tää koko reitti nyt pitkä olekaan. Että mulla tulee, niin kuin tuossa jo vähän vissiin mainitsinkin, niin majoitukselta lähtöpisteelle plus polku ja sitten taas takas majoitukselle, niin taitaa jäädä pikkusen alle 8 kilometrin kokonaispituudeltaan ja polun osuus siitä sitten reilut 4 kilsaa. Ja taas on todella alhaalla tuolla järvi oikealla puolella ja itse asiassa toinen tuo vasemmalla. Mutta se on nyt sen verran tuolla puskien takana, että se ei tähän juurikaan näy. Mutta on kyllä rinnettä riittämiin joka suuntaan. Ja nyt herahti vesikielelle jostakin
tulvahti nenään todella hyvä grillauksen tuoksu. Tähän ei mitään laavua tai nuotiopaikkaa missään näy, mutta ilmeisesti tuolla jomman kumman puolen rannassa semmonen on, kun tuoksut nousi niin vahvana ja voimakkaana ja erittäin hyvänä sieraimiini. Elikkä flunssa ei oo paha, koska mä haistoin heti ton makkaran ja grillin tuoksun. Siis mä oon voittamassa selvästi tämän flunssan lopullisesti. Hyvä niin. Kattokaa taas. Aivan mieletöntä. Ja nousu vaan jatkuu ja jatkuu, vaikka tuo järven rannassa jo puidenlatvat mun pään korkeudella, niin eikä ole mitään pieniä puita, vaan ihan tämmösiä samanlaisia kuin nää tässä ympärillä. Ja siitä huolimatta niiden latvat on jo meikäläisen pään korkeudessa, jos ei jopa sen alapuolella. Ja tää polku vaan nousee. Näinköhän nyt oltais niinku ylimmällä kohdalla, koska kuten huomaatte, niin tästä lähtee alas jo taas jyrkkä lasku. Ja saa nähdä noustaanko kohta taas ylös, niin kuin aikaisemmin tuossa sanoin, niin koko ajan mennään ylös tai alas. Onkohan nyt edessä sitten pahin lasku, mitä on tässä ollut? On nimittäin aika jyrkkä ja on kivikkoinen, kun tähän on myös sit onneksi tehty tommonen aita, mistä saa otettua tukea. Koska vaikka tää on jopa meikäläiselle, en mä nyt mikään maailman ketteri ja notken jätkä on, mutta jopa itse tulee oltua aika varovainen tällä kohtaa, niin silti vois kuvitella, että jollekin huonompijalkaiselle tää olisi oikeasti aika hankala. Oli sitten menossa ylös tai alas. Ja nyt sitten polku koukkaakin tässä vasempaa. Mä olisin muuten jatkanut kyllä ihan varmaan tonne, jos ei olisi nuolia tullut. Joo, ihan hyvä, että on tehty tuommoista suoja-aitaa. Ja tukiaitaa, että voi ottaa siitä sitten kädellä vähän tukea, kun käpyttää menemään. Varsinkin näin alaspäin tullessa. Ja nyt kaiketi meikäisen reitti jatkuu sit tämmöstä käytännössä tieksi kutsuttavaa polkua pitkin, jos ei noissa kylteissä sitten toisin neuvota. Kohtahan toi näkyy. Katsotaan mitä täällä sanotaan. Kyllä tässä itse asiassa sanotaan, että nyt mä lähden tänne vasemmalle. Se reitti jatkuu johonkin muualle ja mun reitti jatkuu sitten tänne suuntaan. Enää ei näy, tai tällä kohtaa ei näy oransseja merkkejä, mutta olihan toi nuolimerkki nyt aika selkeä, että vois kuvitella, että polulla on edelleen. Tuolla näyttää olevan taas yksi tommonen kotaki. Ja siinä lukee Ilkan kuru. En tiedä sitten mitä tämä Ilkan kuru tarkoittaa, kun mun mielestä kuru on vähän erinäköinen. Ainakin tuo pohjoisessa. Korjakkaa taas tonne kommentteihin, jos on taas täysin väärässä, niin kuin hyvin monesti on ollut. Ja tuolta nousee tommoset raput tonne ylös näimmä. Onkohan tää, onko tässä joku laskettelurinnekin vai mikä tässä oikein on? Täältähän löytyy koko ajan jotain uutta, mistä ei ole huomannut ainakaan noissa teksteissä mitään. Siis tarkoitan tämän urheiluopiston teksteissä. Kyllä tossa niinku vissiin on pieni laskettelurinne. Eikä toi oikein mikään muu voi olla. Ei siinä kyllä hissiä näy missään, mutta joo, joku se on. Ainakin se laskettelurinteeltä se mun mielestä näyttää. Oli hissiä tai ei. Jaha, mikäköhän se on tuo rakennus tuolla. Jotenkin voisin sanoa, että se varmaan liittyy tähän urheiluopistoon, kun on noin pihavalot samanlaisia kuin mitä oli
siinä valaistulla polkuosuudella ne valaisimet, mitä siellä osa oli päälläkin. Mutta nyt meidän polku kuitenkin lähti taas metsän puolelle tosta tieltä. Jälleen ollaan niin kuin täysin luonnon helmassa. Ja ilmeisesti nyt aletaan tulla takaisin polun alkupisteeseen, kun eiköhän toi ole se sama rantaravintola ja hyppytorni tuolla, mitä näkyy silloin alussakin. Kyllä joo. Nyt tullaan näin polun alkupisteeseen, eli kohta mä oon taas siinä serpenttiinipolulla. Mutta nythän tekin näette sitten, niin kuin tietysti minäkin näen ensimmäistä kertaa elämässäni, että miltä toi uimala ja rantaravintola näyttää täältä pienen järven tai lammen toiselta puolelta. Ja kun tuossa äsken mainitsin yhdessä vaiheessa, että voiko polku paljon lähempänä rantaa mennä, niin lähes yhtä lähellä rantaa ollaan taas tälläkin kohtaa. Ja ilmeisesti se valaistu polku kiertää tämän pienen lammen, minkä rannalla toi uimapaikka on, kun tälläkin puolella näyttää olevan näitä samoja valaisimia. Ja tuolla muualla niitä ei näkynyt. Ja itse asiassa tuo näkyy todella valtavat rappuset. Onkohan nuo juoksurapput vai mitkä noi on? Noita en huomannut tuolla tullessani tälle polulle. Ehkä ne jäi sen verran sinne mäenrinteen taas sivuun ja piiloon, ettei niitä huomannut. Ja tuolla näyttää olevan toi koppikin, mistä sain ohjeet oransseille merkeille. Sitten täällä on pieni laiturin pätkä. Tai taitaa olla vaan vanha laiturin alku. Siinä on jokut kiinnityslenkit tuo päässä, siitä on varmaan aikana ollut laituri kiinni. Nyt ei ole enää jäljellä kuin tollanen pätkä tossa noin. Täällä uimalaan vastapäätä olevalla rannalla on myös puiden juurissa tämmöisiä isoja valoheittimiä. Ilmeisesti pimeiseen aikaan sitten valastaa noita puita. On varmaan kyllä mahtavan näköiset tuolta vastarannalta niitä kattoa, jos ne on valaistut sitten iltahämärissä tai varsinkin pimeiseen syksyaikaan. Nyt se on perinteisen loppuhöpinän paikka. Hienoa, jos oot jaksanut katsoa videon loppuun asti tai tässä vaiheessa lähes loppuun asti. Ja vielä hienompaa, jos oot tykännyt siitä edes pikkasen. Tää on kyllä noin luonnoltaan aivan mielettömän hienolla paikalla. Noi harjanteet on aivan mahtavia. Noi erilaiset lammet ja toi suolampi. Todella hienoja. Ja muutenkin tää koko paikka ympäristöinen on hyvin pidetty ja hienosti rakennettu. Et suosittelen kyllä ehdottomasti tulemaan tänne, jos vähänkin tällä suunnalla liikut, tai sitten tällainen viikonloppureissulle niin kuin meikäläinen nyt. On kyllä niin kuin käymisen arvoinen juttu. Mut nyt mä lähden etsiä, löytyykö täältä ne hyppyrimäet, et onko niitä olemassa vai oliko se tosiaan se hyppytorni, mistä se herrasmies mulle mainitsi. Mutta ei mulla tällä kertaa sit enempää. Mehän nähdään seuraavan videon parissa ja se on moro!